Kello 6 aamulla yritetään lähteä hotellista poikkeen. Joku ajanut auton tuohon sillä tavalla parkkiin, että myö ei päästä. Ari yritti semmoista temppua, mitä minä en enää suosittele tekemään. Päästään tässä vielä kansainvälistä painiottelua viettämään. Meidän auto on tuossa. Täällä puolella on tilaa, niin kuin näkyy. Tuosta välistä ei mahuta. Huhhuh. Joka tapauksessa 6 on kello, 17. päivä. Ois kova halu lähteä Krakovaan ajamaan, mutta Nalakissa olla ja eikä tiedä kukaan hitto mitenkä pitkään. Meille luvattiin, että tämä on auki. Me käytiin eilisiltana sanomassa, että päästään. Mutta nyt ei päästä jostain kumman syystä. Katsellaanpa myöhemmin. Se on 17. päivä. Kuka näitä päiviä enää laskee. Mutta joka tapauksessa. Tänä aamuna lähdettiin Prahasta ajelemaan. Kukolla on ollut aikaa, joskus 7 aikoihin. Minä taisin jotain pätkää sitä antaakin, kun herra Laakkonen potki sillä parkkipaikalla erästä maasturin etupyörätä, sai hälyttimet soimaan, että saataisiin omistaja paikalle, kun blokkasi meidän poispaisin parkkipaikalta. Mutta ei onnistunut sekään, mutta saatiin sitten vihdoin ja viimein, kun käytiin se ukko tonkimassa nukkumasta, niin joka kylläkin siinä sitten autoa siirtäessä, niin oli yhtä 95 tyypiltään olevata aika uutta saappia siinä parkkipaikalla, mutta minkäs teet? Laajat kun on liikkeet, niin vahinkoja sattuu. Niin joo, ollaan Krakovan keskusaukiolla. Tässä vaiheessa kai sitä pitäisi todeta, että eipä muuten ennen olla oltu Krakovan keskusaukiolla. Tällä torilla, mikä tämä nyt onkaan. Tuossa oli äskettäin puhe, että Arikin sanoi tuohon omaan päiväkirjansa, että Kuopiostakin ollaan saatu tänne tuttuja, nimittäin näitä puluja. En tiedä, onko nämä paikallisia vai mistä nämä on, mutta näitä on ihan, mitenkä mä nyt sanoisin, silleen nätisti. Älä, kato, sille melkein lenti ilman siipiä. Ja tähän Ari rauhaan nyt, kuulitko? No niin, mutta me lähdetään katselemaan rahanvaihtopaikkaa. Terveisiä vaan kaikille tutuille. Sirenit huutaa. Ambulanssi menee tuolla tuon rakennuksen takana. Täällä on yksinkertaisesti niin kuuma, että en tiedä, siihenkö takia ihmiset tuupertuu vai ei, mutta niin kuin tässäkin, niin säiliö autolla niin kannetaan ihmisille vettä tarjolle. Että pysyy niin kuin taju päällä, että tarjollilta kysyn äskettäin, niin epäili, että 35, ehkä 36 astetta voi olla lämmintä. Ja se on sitten varjolämpöä, se ei ole mitään niin kuin suoraan auringonpaisteessa, että siellä vielä sitten siihen lisäksi, että tämmöisillä kuorma-autolla kannetaan nyt meille vettä ja yritetään pitää väki tolkuissaan. No, ei siinä mitään. Me lähdetään katselemaan tätä tosi kaunista kaupunkia. No nämä ei ole iltauutiset vielä, mutta siitä huolimatta semmoista pientä dokkaria siitä, että mitä niin Krakovasta voi löytää. Tämmönen annos. Tämä maksaa... Kuuma. Se maksaa tuon kanaa ja siinä on perunaa ja salaattia ja siellä on sikaa. Ja se on vähän vajaa 4 €. Oluen hinta en taaskaan kattonut. Osoitetta en kattonut. Niin kuin tavallista. Tännekin eksyttiin vaan sillä tavalla, seurattiin yhtä miestä, joka pitää tuolla talon kulmassa. No talon kulmassa, tien risteyksessä, niin pitää semmoista kylttiä, joka niin kertoo, että täältä voisi löytyä syötävää. Elikkä tämmöistä, kun vähän tuolta turistipaikasta niin kun Krakovan keskusta niin kun kävelee sivuun, niin löytää. En tiedä, onko halpaa vai hyvää. No hyvää se on, mutta onko halpaa teidän mielestä. Mutta no, vajaa 4 €. Joo. Syötkö Suomessa tähän hintaan? Yleensäkään tämmöisessä turistirysässä. 17. päivä edelleen.
Ollaan Wrocławin vanhan kaupungin keskusaukion keskellä olevan tämmösen kauppakeskuksen kauppahallin tapaisen rakennuksen sisällä. Täällä myydään kovasti tuliaisia. Tätä löytyy ihan meripihka koruista, turkiksista, kankaista, vaatteista, helyistä, korvakoruista, koruista, ihan mistä tahansa nyt lähtien nyt kaikkeen. No, hintataso on. Hintataso on, sanotaan nyt näin, että ei niin halpa. Ja no, ehkä tältä voisi jotain löytää. En mä tiedä. Mieluummin voisin vielä ostaa jostain kauempaa, että nämä on niin kuin ehkä noin 1,5 kertaisia 1,3 kerrottuna siihen, mitä löydät tästä tuon keskusaukion ympäriltä vastaavia. Siinä niitä Suomen tuttavia. Ihan rieseksi asti. Ai hyvä ihme, kun ne ihmiset tajuaa sitten, etteivät syöttäisi niitä. Justi se jaa. Onpa mukava. Siellä toi. Ja vaatteet pestään sitten illalla. Näin me tehdään. Tuolla on varmaan hattuja ja kerätään tuolta. Tuo on musta tuolla. No on. Semmonen oli tämä humppa tällä kertaa. Joku tietysti nyt sanoo sillä tavalla, että mikähän ihmeen kaveri tämmönen kun video vessassa ottaa. Mutta ajattelin nyt esitellä vähän tämmöistäkin puolta Krakovassa. Tämmönen on vessa. Siinä on käsienpesujututti samassa tilassa. Mutta kaikkein hauskinta tässä on se, että tänne on pistetty sohva ilman raikastiminen päivineen. En tiedä. Montakohan täällä pitäisi olla kerrallaan, että hommat menee niin kuin on suunniteltu. No tässä on sitten nuorten illanviettopaikka likellä vanhaa kaupunkia. Tässä menee turistikärrit. Tuolla on jotain patsaita. En tiedä mitä. Kirkko. Ja nuoret kokoontuu täällä. Tässä maassa harrastetaan ristiretkiä vessaankin. Tuolla on jotain porukkaa. Ihan kauniit puitteet vessareissulle. Tässä on kiinni oleva baari. Niin, anteeksi vaan. Tämä on yhtä vessareissua nämä videot, mutta Pizza Hutissa ollaan käymässä. Ja ihan se Krakovan, sen vanhan kaupungin osan keskustassa ja ihan mukavan näköinen juttu. On tämä, taitaa mennä paikka kiinni. Tuolla oltiin syömässä äskettäin.